Moi. Tänään mä haluaisin puhua työnhakijan ja rekrytoijan välistä LinkedIn-kontaktista. Joskus on työhaastattelussa tapa tosi mukavia ja päteviä tyyppejä. Ja mullekin on käynyt niin joskus, että kun mä oon haastatellut jotain ihmistä, niin sen haastattelun jälkeen on tullut sitten LinkedIn tämmönen kontaktipyyntö. Valitettavasti mä en hyväksy näitä pyyntöjä siinä hetkessä. Miksi en? No mulla kävi niin, että kun mä hain tänne Alkolle töihin, niin mun haastatteli ensin semmoinen rekrytointikonsultti. Ja tietenkin mä siinä haastattelussa korostin, että hei, mä oon kiinnostunut digitaalisesta markkinoinnista ja sosiaalista mediasta. Ja sen haastattelun jälkeen sit mulle tupsahtikin tältä rekrytointikonsultilta LinkedIn-kutsu. Mä ajattelin siinä hetkessä, että no hei, tämähän on varmaan testi, että käytäks mä oikeasti näitä somekanavia, ja hyväksyin sen kutsun. Huomatakseni, että saman vuorokauden aikana kaksi muutakin viestiä yhtäkkiä ilmestyi tämän henkilön verkostoihin, jolloin mun ei ollut kovin vaikea päätellä, että okei, nämä on mun kilpailijat. Eli ne muut hakijat, jotka on päässyt haastatteluihin. Totta kai mä menin läpi niiden LinkedIn-profiilit, katsoin, mikä meissä on erilaista, mitä semmoista osaamista tai kokemusta mulla on, mitä näillä muilla hakijoilla ei ole. Ja seuraavassa vaiheessa toin sitä voimakkaasti esille. Mun mielestä tää ei ollut tätä rekrytointikonsultilta kovinkaan fiksu veto. Pitää niinku semmoista asiakasrekisteriä siellä LinkedInissä ja paljastaa, ketä ne muut hakijat on. Sen takia mä en hyväksy LinkedIn-kontaktiksi niitä työnhakijoita, jotka on parallaan siinä haastatteluprosessissa sisällä. Toki sitten sen jälkeen, kun valinta on tehty, niin sitten asiaa voi harkita uudestaan.